tehdään ympyrän sisään voltti tähän C-päätyy. 6 metrin voltti, asetus säilyy edelleen. Samanlaisena ulkojalka ratsastaa hartialinja sinne menosuuntaan. Et käännät ihan niinku hartioita sinne minne oot menossa. Et sun tää sisäolkapää siirtyy vähän taaksepäin. Pohja lähtee sieltä pikkusen ottaa enemmän tukea, että se poni pystyy tukeutumaan siihen sun ulko-ohjalle. Asetus säilyy vaan sisälle sieltä sisäohjasta. Ulko-ohja on napakasti tuntumalla. Pikkuhiljaa siihen sun ulko-ohjalle. Hyvä. Ulkopohja ratsastaa. Kannat ne kädet sieltä. Asetus säilyy sisälle. Pikkusen voit pidättää sieltä ulkoa, et voi karata mihinkään sieltä voltilta. Se voltti vaan vielä siihen. Ulkopohja ratsastaa ja se katse on siellä tärkeä. Hyvä. Saat hakea mulle sadetta. Okei. Hyvä. Ja nosta. Hyvä. Se oli parempi nosto. Ja istutaan alas, nojaat vähän taaksepäin, oot rentona siellä kyyvissä. Tehdään se voltti siihen. Kato taas, et jää jarruttelee kädellä, että se käsi ei painu sinne kohti reittä, vaan sä kannat sen oman käden. Ja pienennetään ympyrää. Hyvä, ulkopohja ratsastaa. Näin. Etenee, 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 etenee. Hyvä.
Hyvä. Vielä yksi sieltä ja sen jälkeen saat ruveta suurentamaan. Poni rupee korvaamaan kuntoa pikkuhiljaa. Käsi irti reidestä. Ulko-ohja pikkusen jarruttelee sieltä pohja, ratsastaa samalla eteenpäin, sisäohja asettaa. Hyvä, ja sit vaihdetaan asetus ulos. Katse on edelleen menosuuntaa, ulkopohja ratsastaa sen ympyrän läpi. Näin, ja siellä vaihtuu asetus sisälle. Ja ulkopohja ratsastaa edelleen, mutta se on siellä taaempana. Ja ulkopohja ratsastaa, sisäohjalla on tuntuma. Hyvä. Ja sit vaihdat asetuksen takaisin sisälle. Teet voltin tähän samalla tavalla kuin silloin ihan alkuun. Ulkopohja ratsastaa.